Mä seuraan Jarttua ja on subaaja ja niin poispäin. Ja käyn aina välillä ottaen vähän esimerkkiä sieltä, miten pelataan. Mutta rehellisyyden nimissä on pakko sanoa, että ei ne X-määräiset voitot aina ole niin maailman suurimpia. Jos sä pelat 100 € paukunkaa, niin 10 kiloa tulee 100 € voitolla. Jes! Vittu! Lisää! Vittu! Neljä kertaa hotspot kuukauteen, saatana! Aaaa! Vittu!